termosta pulloon. Tämä video tulee sisältämään melko graafista materiaalia, eli tämä ei ole ehkä kaikista parasta sellaista ruokapöytäkatsottavaa. Minä olen kärsinyt aknesta 10 vuotta. Ja akne on minun elämässä ollut semmoinen asia, mistä minä olen puhunut lähinnä minun tosi läheisille ystäville ja minun perheelle, en kenellekään muulle. Nyt kun minä kerron teille tämän tarinan rehellisesti aknen kanssa, minä asetan itteni siihen samaan haavoittuvaan asemaan, missä minä elin tosi pitkään vuosikaudet akneni kanssa. Mutta minä tiedän, että siellä jossain ruudun toisella puolella kaukaisuudessa on varmasti joku ihminen, joka kaipaa tätä videoa, niin minä tein tämän just sinua varten ja just sen takia, että sinä näkisit tämän. Minä oikeasti ymmärrän, minkälaista on elämä aknen kanssa ja miten paljon se vaikuttaa elämään niin monella eri tasolla ja miten paljon se vaikuttaa itsetuntoon siihen, miten itsensä näkee vaikkapa peilistä. Valokuvissa on helppo näyttää täydelliseltä, mutta videolla on vaan oma itsensä. Tietäisittepä vaan, kuinka paljon minä pahoitin aikoinaan mieleni, kun sain erilaisiin videoihin kommentteja justiinsa minun naaman kunnosta, kun minä en itse mahtanut sille asialle yhtään mitään, että se näytti pahalta. Ihan kun sulla olisi naama täynnä finnejä, käytä meikkivoidetta huora. Se, mitä jotkut seuraajat ei välttämättä tule ajatelleeksi, on se, että tubettajatkin on vaan ihmisiä. Meillä on joskus septumkoru vinoissa, meillä saattaa olla hampaissa huulipunaa ja meillä saattaa olla oikeasti naamassa näppylöitä. Se, mitä nykymaailmassa ei ehkä tule niin paljon ajateltua, on se, että Snapchatin, Instagramin, Facebookin ja YouTubein takanakin olevat henkilöt, ne on ihan oikeita ihmisiä. Söisit kuule sinäkin vähän vähemmän suklaata. Tilannehan voi olla kuitenkin monella aknepotilaalla, niin kuin vaikkapa miulla se, että vaikka tekisit mitä efforttia naaman eteen, vaikka hankaisit sitä millä rasvalla ja millä saippualla ja millä tökötillä, niin se ei silti parane. Tässä vaiheessa minä siis selvennän heti minun kannan näin alkuun. Akne on sairaus. Tämän minun aknekamppailun aikana minä olen oikeasti kokeillut ihan kaiken. Minä olen kokeillut reseptivapaita rasvoja, reseptillisiä aknerasvoja. Akneantibiootteja, minä olen ollut vegaani, minä olen ollut gluteenittomalla ruokavaliolla, minä olen yrittänyt juoda litratolkulla vettä, minä olen yrittänyt urheilla, minä olen syönyt e-pillereitä, minä olen käynyt kasvojen puistuksissa ja minä olen käynyt dermaruller-hoidoissa. Siinä ei ihan oikeasti paljon suklaaskippaamiset enää auta, kun iho tekee itsemurhaa, vaikka sitä miten hellis, hoivais, rasvais ja huoltais. Minä olen käynyt elämäni aikana yhteensä 3 eri ihotautilääkärillä, josta tämä viimeinen oli sitten se, jolta minä tämän ruokkutan lääkekuun niin sitten sain. Oi, että minua naurattaa ne jälkikäteen, että minä oikeasti käsikirjoitin oman puheeni valmiiksi silloin, kun minä olin menossa sinne lääkärille, koska niin kovasti minä halusin sen ruokkutan kuurin. Minä oikeasti harjoittelin peilin edessä, kun Simsissä konsanaan tällaista hillitöntä papatusta sitä lääkärireissua varten. Siis kun minä olen niin pitkään kärsinyt ja minulla ei mikään auta ja minä tiedän riskit ja minä valmis tekemään kaikkeni. Minä reppana siis ajattelin, että se lääkäri rupeaa vähättelemään minun ongelmaa eikä anna minulle sitä lääkettä, vaikka minä mitä teen. Vaikka todellisuudessahan se oli vaan silleen. Niin sulla on noita finnejä. Olisiko ruokkutan mitään? Ruokkutan, eli tämä isotretinoin akkutane on minun käsittääkseni tällä hetkellä kaikista vahvinta aknelääkettä, mitä on kaiketi markkinoilla. Tämä ei ole ihan mikä tahansa lääke, vaan tätä varten tosissaan joutuu ravaamaan lääkärissä jatkuvasti, koska tämä lääke muun muassa rasittaa maksaa tosi paljon ja aiheuttaa sikiöepämuodostumia. Kuuri aikana joutuu siis ravoamaan lääkärissä tuon tuosta, eli joutuu käymään kontrollikäyneillä verikokeissa, raskaustestejä ottamassa ja vaikka sun mitä. Jokainen näistä edellä mainitusta asioista maksaa ihan joku sen roposen, varsinkin näin yksityislääkärillä käytynä. Ja ihan ilmaisia ne lääkkeetkään eikä rasvatkaan, joita kuuri aikana kuluu, on ollut. Sanoisin, että kaiken kaikkiaan minulla tuon vuoden aikana kuluu rahaa tähän ruokkutan kuuriin. Nyt jo semmonen summa, joka jää 500 ja 1000 euron väliin. Eli ihan kiitettävä summa. Minä näytän nyt teille minun aknetarinan alusta loppuun asti ja edelleenkin minä varoitan, että jos olet syömässä sitä leipäpalasta, niin kannattaa tässä vaiheessa laittaa se leipä sivummalle tai painaa paussia, koska seuraava pätkä sisältää aika graafista materiaalia. Eikä minä olen sille yhtään mitään. 2 vittu ruokkutamia takana mun naama kuoriutuu irti. The trees will bloom.
Eli kuten te tältä videolta varmasti näittekin, niin minulla oli tosi rajuja sivuoireita tämän raakkutanin takia. Voisi sanoa, että mä olin kaiken kaikkiaan koko ajan todella kuiva kaikella tavalla. Vaikka me miten yritin juo vettä, niin minun kädet, naama, kaikki, ne kuivuvat ihan käsittämättömän paljon. Nämä minun kädet oli kuin alligaattorilla ton kuurin aikaan. Ne oli niin kippeet ja niin kuivat, että ne oli oikeastaan vereslihalla melkein puolet kuurista. Ja mitä se tarkoittaa käytännössä minun käsityöammatissa? Sitä, että minä jouduin melkein koko kuurin ajan käyttämään töissä kumihansikkaita 24/7. Sen lisäksi minun huulet kuivu ihan järkyttävän paljon. Vaikka niitä olisi rasvannut kuinka paljon ja kuinka usein, niin siitä huolimatta tuntui, että ne hilseilee ne huulten ihot koko ajan pois. Ei ollut toivettakaan siitä, että olisi voinut käyttää mitään huulipunaa sen enempää. Joka ilta minun lihakset oli jumissa selästä. Ja ette tiedäkään, kuinka monta videoa minä olen jättänyt julkaisematta sen takia, että minä olen siis silloinen itse tuntui kertakaikkisesti antanut periksi, että olisin voinut katsoa itteni videolla. Sen lisäksi, että minä olin tosi kuiva tämän kuuri aikaan, siellä oli myös yksi toinen sivuvaikutus, jota minä en tullut ajatelleeksi. Minä venytin minun korvia jo silloin, kun minä rupesin syömään sitä lääkettä. Ja mitä voi kuvitella, kun noin rankka lääke laitetaan yhteen venytyksien kanssa, niin venytykset tulehtui molemmista korvista. Enkä minä tajunnut lopettaa sitä siihen, vaan minä venytin, kunnes minulla oli pakko ruveta pienentää näitä venytyksiä. Tässä välissä minä voin ihan oikeasti katsoa itteeni peiliin ja sanoa itselleni, että typerä nainen. Koska se on totta. Kertomalla näistä oireista minä en halua säikäyttää ketään eikä kerätä varsinkaan mitään sääliä, vaan minä haluan nimenomaan tuoda faktat tiskiin, että näin voi käydä, koska minun mielestä näistä raakkutanin sivuoireista ei juurikaan puhuta ääneen, ainakaan niin kuin todellisilla nimillä. Tämä video on minulle sellainen, että minä olen halunnut kuvata tämän tosi pitkään, mutta minä olen vain löytänyt sitä oikeaa hetkeä, että milloin ja miten. Minulla itsellä ei varsinaisesti enää tällä hetkellä ole itsetuntoni kanssa mitään ongelmia, mutta oh boy, entäpä pari vuotta sitten. Siis minä en oikeasti voinut sietää minun meikitöntä naamaa, mikä kattoi peilistä vastaan, vaan minulla teki mieli joka päivä ulos lähteessä laittaa suoraan sanottuna se muovipussi päähän, koska minä koin, että minä näytän maailman rumimmalta. Minä en halua yrittää esittää olevani jotenkin täydellinen tai teitä jotenkin ylempänä, koska totuus on kuitenkin se, että minä olen se viallinen ja ruma aknetyttö, jota on haukuttu vuosikaudet pizzanaamaksi. Minä voisin lisätä tähänkin meikittömään videon kohtaan monta filtteriä, jotka tekisi minusta jotenkin paljon kauniimman teidän silmissä, mutta miksi minä en tee niin? Koska minä haluan, että varsinkin tuo minun nuoremmat seuraajat näkisitte, kuinka dramaattisesti tubettajakin voi omaa ulkonäköönsä vaikuttaa, jos niin haluaa. Sitä paitsi ketään varten minun pitäisi minun nuomaani ruveta muuttamaan filtereillä tai meikillä. Sen takia, että työ hyväksyisitte minut paremmin. Joku teistä? Kuka? Iho ei määrittele sitä, minkälainen sinä olet ihmisenä, vaan sinussa on paljon muutakin kuin pelkästään sinun iho tai sinun ulkonäkö. Sinussa on paljon muutakin arvokasta. Ehkäpä työkin katsoisitte minua jotenkin positiivisemmin, jos minä nyt peitän nämä minun rumat kasvojeni arvet ja laittaudun sitten sen näköiseksi, kuin minkälaiseksi työ minut kuvittelette. Oletko itse kärsinyt nuorempana tai aikuisena aknesta? Olisi ihanaa saada tälle videolle 2000 tumppua täyteen, joten jätä tumppu ylös, jos tykkäsit videosta ja tilaa ihmeessä myös kanava. Se merkkaisi minulle tosi paljon. Me toivon, että tykkäsit tästä videosta ja me nähdään tuttuun tappaan seuraavassa videossa, joten se on heippa tiii!